ulosotto! Ja mikäs oli sun edellinen työpaikka? Olen siis DJ. Tai pistä vaikka taiteilija. No siinä tapauksessahan täällä on 0 mahdollista työpaikkaa nyt haettavissa. Porttikielto. Mut mä oon tän illan artisti. Ettekö te tiedä, ketä me ollaan? Pers auki joka kuukausi. Kant, kant. I made that bit fame! I made that bit fame! Ajakaa mun yli! Upsi! Sä oot liian kiva tyyppi ja mä en ansaista sua! Just leave me here! Tuu pois sieltä! Hei, onks tää nyt sitä elokapinaa? Boom!